Hei, mä oon Niskasen Minna ja tämä nauhoitus kertoo mun opetusharjoittelusta, jonka suoritin omalla työpaikallani Jyväskylän ammattiopistossa tieto- ja viestintätekniikan perustutkinnossa, jossa valmistuu datanome käytön tuen koulutusohjelmassa. Eli mä suoritin tämän opetusharjoitteluni työssäoppimisen ohjaajana. Ja tämä työssäoppimisjakso oli tämmöinen 6 viikon mittainen top-jakso, jonka aiheena on palvelutehtävissä toimiminen käytännössä. Eli tälle jaksolle yleiset tavoitteet on se, että opiskelija hallitsee työprosessi ja työmenetelmät, ja nämä eli-ikäisen oppimisen avaintaidot. Ja koska tämä top-jakso keskittyy asiakaspalveluun, niin tässä tavoitteena on se, että opiskelija osaa hoitaa palvelutilanteen ja tunnistaa siellä toppipaikallansa liiketoiminnan toimintaprosesseja, osaa kuvailla niitä ja tehdä niistä dokumenttia. Ja työtehtävät on tämmöisiä asiakaspalvelun lisäksi tämmöisiä viestinnän tietoteknisiä toteuttamistehtäviä ja toisaalta myös tämmöistä tietoteknistä ylläpitoa. Tämä mun opetusharjoittelu keskittyy oikeastaan jakaantui kahteen eri osioon. Eli toisaalta mä suoritin tämmöistä henkilökohtaista ohjausta 3 opiskelijalle, joista 2 oli hoiksi. Ja nämä oli 3. vuoden opiskelijoita, joilta jostain syystä tämä ensimmäinen top-jakso oli aikanaan jäänyt tekemättä ja he nyt sitten tekivät sitä 3. vuotena. Eli mä kutsuin nämä pojat henkilökohtaisiin tapaamisiin useamman kerran. Nämä oli siis kaikki sillä tavalla, että he tulivat itsekseen koululle minua tapaamaan ja kartoitin heidän kanssaan niitä mielenkiintoisia paikkoja ja sitä osaamista ja työtehtäviä, mistä he eniten on kiinnostuneita, että ovatko kiinnostuneita vaikkapa koodaamisesta tai sitten toisaalta palvelinpuolen tehtävistä tai vaikkapa tietoteknisen myyjän tehtävistä. Eli heidän kanssaan kävin heidän omaa osaamistaan läpi ja tämän jälkeen sitten he etsivät yhteystietoja ja yhdessä mietittiin sitä, että miten se yhteydenotto kannattaisi hoitaa, mitä asioita pitäisi ottaa puheeksi. Eli tässä henkilökohtaisessa ohjauksessa mun mielestä kaikkein tärkeintä oli se, että mä järjestin tilan tälle asialle, tämän asian hoitamiselle ja eteenpäin viemiselle ja kannustin siinä eteenpäin, koska käsitykseni mukaan se oli jäänyt ensimmäisenä vuonna hoitamatta, kun he eivät ole saaneet ehkä ihan tarpeeksi tämmöistä henkilökohtaista ohjausta tähän asiaan. No sitten mä järjestin myös tämmöiselle ensimmäisen vuoden opiskelijoille, jotka lähtivät ihan aikataulussa tälle samalle top-jaksolle, niin tällaisen orientaatiotunnin, jossa käytin hyväksi tämä lappumenetelmää, eli pyysin heitä kirjoittamaan lapuille sillä nimettömästi erilaisia aiheita tai siis asioita, mitkä heitä mietitytti tässä toppipaikan hakuvaiheessa. Ja kauheastihan näitä asioita ei tullut, mutta ne mitkä tulivat, niin lähinnä koski sitä, että se hakeminen pelottaa tai arveluttaa, että saako sitä paikkaa tai onko täällä Jyväskylässä jo paikat ihan täynnä. Eli näitä tämmöisiä asioita ja vähän pelottaviakin asioita käsiteltiin sitten tällä tunnilla. Ja tämän jälkeen myös heille annoin tehtäväksi koota 3 toppipaikan yhteystiedot ja
samalla myös aikatauluttaa, eli laittaa ihan päivämäärät, että milloin he aikovat sinne yhteyttä ottaa ja millä tavalla he se yhteydenoton hoitavat. No, TOP-jakson aikana on määritelty, että tässä 6 viikon aikana TOP-paikalla on ohjaajan käytä vähintään 2 kertaa, eli se ihan alussa ja sitten lopussa pitävässä tämä arviointikeskustelu. Koska nämä mun henkilökohtaiset ohjattavat oli HOIX-opiskelijoita, niin heille on ihan tarpeen, että siellä paikalla käydään vaikka kerran viikossa. Toisaalta jos sitä ei pysty aina toteuttamaan, niin sitten nykyään tuo WhatsApp on todella hyvä yhteydenoton väline, eli sitä olen käyttänyt aika paljon. Ja sitten hehän pitävät täällä tämmöistä oppimispäiväkirjaa, joka muotoja sitten mietitään aina, että se tietysti tässä datanomi-puolella voi olla vaikka tämmöinen Driveen kirjoitettu oppimispäiväkirja tai vastauksia muutamiin kysymyksiin. Työssä oppiminen arvioidaan näiden pääasiallisesti arviointikeskustelun kautta, eli siinähän osallistuu sekä työssä oppimisen ohjaava opettaja, sitten se työpaikan ohjaaja ja tämä opiskelija. Ja yhdessä sitten käydään läpi kohta kohdalta ne arviointikohteet ja kriteerit ja yritetään miettiä sitä, mihin kohtaan tämä opiskelijaosaaminen sitten niissä kriteereissä asettuu. Toisaalta arvioinnin tukena toimii nämä ohjauskeskustelut ja toisaalta myös se oppilaiden pitämä oppimispäiväkirja. No, omat oppimistavoitteeni tälle jaksolle oli tämä työssä oppimisen ohjaukseen perehtyminen, joka oli jo kehityskeskuksessa käyty läpi aiemmin oman esimieheni kanssa, että tähän olisi hyvä seuraavaksi perehtyä vähän tarkemmin. Ja sitä myötä ohjaustaitojen kehittyminen ja arviointitaitojen kehittyminen. Ja tietenkin näihin paikallisiin työpaikkoihin tutustuminen ja yhteistyöverkostojen luominen. No, itse sain ohjausta mielestäni juuri sillä tavalla, kun sitä kaipasin ja tarvitsinkin. Eli sain aika itsenäiset ja vapaat kädet, mutta heti kun tuli joku kysymys tai mietitytti, niin sain siihen heti tarvittaessa apua. Eli tässä mun ohjaajalla oli tämmöinen työpariajattelu, koska hän itse oli tai on edelleenkin niin kokenut opettaja, top-ohjaaja, niin hänen kokemuksensa yhdistyi tähän minun erityisopetusosaamiseeni. Eli kun työskentelen tuossa erityisopetuksen puolella, niin tavallaan tämä minun osaamiseni ja näiden opiskelijoiden tuntemus toi ehkä myös tähän ohjaajalle uutta lisäarvoa tähän ohjausprosessiin. Ja eniten ohjausta sain tuossa arviointivaiheessa, koska siitähän minulla ei aiemmin ollut juuri kokemusta. Tästä orientaatiotunneista sain palautetta parilta kollegaltakin, jotka olivat seuraamassa tuntia. Eli heidän mielestään se oli hyvä tapa johdattaa aiheeseen. Ja yleensäkin sitten tästä mun työotteesta sain palautetta, että se on henkilökohtaista ja yksilöllistä ja vuorovaikutteista. Ja minulla on kannustava ote oppilaisiin, mutta osaan kuitenkin pitää tai antaa selkeät rajat. Ja vahvuus on tietysti tämä erityis- ja tukea tarvitsevi ohjaus, koska sillä puolella työskentelen. No, kehitettävää on tämä vastuun jakaminen
Tai se, että kaikkea ei tarvitse yrittää tehdä itse, vaan siihen voi saada tarvittaessa kollegalta apua. Ja kannattaa myös ilota ihan semmoista pienistä edistysaskeleista ja huomata nekin. Eli niihinkin vaaditaan paljon työtä. Tämä siis lähinnä, että kyllä mä niin kuin opiskelen, osaan tämän pienistä edistysaskeleista kannustamisen ja kiitoksen antaa, mutta ehkä niin kuin omaan itseeni työhön en sitä välttämättä aina näe, että pusken vaan itseäni eteenpäin. Ja toisaalta sitten tässä arviointitaidoista sen verran, että kokemuksen myötä ne opitaan ja varmuus siihen arviointiin lisääntyy. No se, mitä mä tässä opetusharjoittelussa opin, oli se, että tällaiseen top-jaksoon orientoituminen vaatii aikaa. Eli niin kuin näillekin mun henkilökohtaisille ohjattaville oli käynyt, niin heille olisi pitänyt se toppi jo aloittaa silloin, kun mä tähän remmiin hyppäsin, mutta se vaan viipyi se aloittaminen ja toimeen tarttuminen, koska välttämättä sitten ei ollut resursseja heihin niin paljon panostaa kuin olisi tarvetta ollut. Ja tämä henkilökohtainen ohjaus on tärkeää nimenomaan tässä hakuvaiheessa, eli se kannustaminen ja se asioiden kertaaminen ja laittaminen ne ihan paperille ja läpikäyminen, että mitkä asiat on tärkeitä. Ja sen huomasi, että paikan etsiminen ja ensimmäisen kontaktin ottaminen voi pelottaa kyllä todella paljon. Että näidenkin poikien kohdalla niin näin oikein sellaista fyysistä tärinää, kun piti ensimmäistä kertaa sinne työpaikkaan soittaa. Kaikkihan valitsivat sen ensimmäisen kontaktin soittamisen, koska se sitten kuitenkin on helpompi. Mutta sillä tavalla he saivat tietysti oppia siitä työpaikalle soittamisesta ja sitten toisaalta myös kyllä he kaikki sitten kävivät myös haastattelussa, että haastattelujen sopimisesta, että ei se siinä mielessä huono tapa ollut se puhelimella se ensimmäinen kontakti, koska siihenkin selvästi tarvisi oppia. Yllättäviin tilanteisiin on varauduttava. Ja sitten toisaalta tämä kolmikannan yhteistyö on ensiarvoisen tärkeää tässä topin onnistumisessa. Eli se, että ohjaava opettaja, sitten se työpaikan ohjaava työntekijä ja sitten toisaalta opiskelija niin toimivat yhteistyössä ja heillä informaatio toimii ja he osaavat ottaa toisiinsa kontaktia ja saavat heti apua ja neuvoja tahollansa. Kaiken kaikkiaan olen tosi tyytyväinen tähän opetusharjoittelujaksoon ja saavutin tavoitteeni mielestäni, eli koen nyt osaavani jo jotain tässä työssä oppimisen sarallakin.